Hei taas kaikille! Tervetuloa Aivin elämään osa 5. Täällä Aivi iloisena meitä tervehtii kylppärissä. Viime jaksossa mä lupasin, että Aivin perheestä tulee yllättävää tietoa, joten tänään olisi luvassa tämä tieto. Tällä hetkellä vaikuttaisi siltä, että Aivi olisi yksin tuolla, mutta niin ei ole. Vaan tänne on tullut pari uutta tyyppiä. Ja ne uudet tyypit on tässä. Ja mä voisin esitellä tässä nyt videon aluksi nää. Eli aloitetaan hänestä. Hän on siis Isabelle Raisen. Ja hän on Aivin äiti. Eli Aivin äiti on tullut takaisin pitkältä työmatkaltaan ja hän on nyt sitten täällä. Asuu toistaiseksi Aivin luona. Katsotaan sitten jossain vaiheessa muutaanko mä se jonnekin muualle asumaan. En tiedä vielä minne, mutta hän seikkailee nyt täällä Aivin luona. Hänellä on myös sisko. Ja tää toinen nainen tässä istuu sängyllä, liittyy siihen siskoon vahvasti. Hän on siis Lucky Shine. Hän on mun kohtikuuluisuutta lisärin Sim, minkä mä olen joskus silloin, kun tää tuli tää lisäosa, niin pelasin hänellä. Eli hän on mun näyttelijä Sim-uralla. Ja hän on siis Aivin serkku, eli hän on Isabellen siskon tytär. Hän asuu täällä Aivin luona myös vähän aikaa. Mä muutin just äsken tuossa ennen kuin mä aloitin kuvaamaan. Lakin siis isän ja äidin tonne omaan kotiin. Ja he on siis jo iso nimi, kuuluisuus, joten he on 4 tähden julkkiksia. Että tämmönen pläjäys tässä näin. Ja tää rahahommeli menee sit sillä tavalla, että nää menee siis töihin. Aivi kun toi Laki ja Isabelle niin menee töihin, niin se rahasumma, mitä he saa sieltä töistä, niin mä vähennän sitten tuolta Aivin rahatilastosta, kun nämä muuttaa omille asunnoilleen tai kodelleen, niin, tai omaan kotiin, niin mä vähennän sen määrän, mitä ne on tienannut niin Aivin rahamäärästä. Eli täytyy laittaa ylös, kuinka paljon ne saa rahaa, niin pysytään sitten kärryillä. Joo, tästä lähtee nyt sitten Aivin elämää osa 5. Ja muista tilata kanava, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ja tykkää ihmeessä myös tästä videosta. Me voitais nyt huomata näille nämä työt. Eli Laki menee töihin tonne näyttelijäksi. Tää tapahtuu. Äiti, auta. Okei. No tossa näkyy toi Lakin kylmän ilman asu. Tää samat kengät kuin Aivilla, mut eri värisenä ja sit toi takki on myös erilainen. Noin. Mennään tuohon arvoavustajan toimistoon. No niin. Voitais katsoa noita avoimia paikkoja saman tien.
Mennään suolanpesumainokseen. Mitä, onko tää joku tulipalo ollut? Missä vaiheessa? En mä oo mitään ainakaan huomannut. Joo. Oi, äiti ja tytär halailee siellä. Ihanaa. Isabel voisi tulla vaikka poliitikoksi ehkä. Joo, en tiedä. Se voisi olla kyllä kiva. Vähän tämmönen kaupunki teemainen. Tuolta. Noin. Isabellellä on toi kaupunkiteemainen asukin. Tähän housupuku on kaupunkielämää lisäosasta. Poliittinen ura pitäisi ottaa aate. Ehkä tuo yhtenäinen maailma on ihan ok. Noin. Äidillä ja tyttärellä on aika lailla samankuuloinen ääni. Olen pahoillani, en osannut valita niille erilaista ääntä. Ne nyt sit puhuu, miten puhuvat. Joo. 11 on tavaraa. Mä en tiedä kuinka kauan Laki ja Isabelle on tässä Aivin kotona asustelemassa. Katsotaan nyt sitten mihin. Miten kauan mä niitä aion tässä pitää. Ei ainakaan tuu Aiville tylsäksi aika, kun saa jutella äidin ja serkun kanssa. Voidaan sitten mennä myös jossain vaiheessa tässä katsomaan, minkä näköinen on Isabellen sisko Elena ja John, joka on siis Elenan mies ja Lakin vanhemmat. Ne asuu tuolla Nevcrestissä, niillä on hieno moderni talo siellä. Latasin nopeasti galleriasta. Mä voisin näyttää Lakin luonteen piirteet. Eli mulla on näköjään ikääntyminenkin pitkällä, ei se mitään haittaa. Luova, itsevarma, hyvä ja seurallinen on ton koko maailman julkistavoitteen mukana tullut. Ja Isabellen luonteen piirteet: materialisti, kunnianhimoinen, hyvä ja seurallinen. Hänellä on tavoitteena koko maailman ystävä. Ilkikurisuustaito on tullut. Hyväksyt Aivikin juttele meidän kanssa? Ei kyllä katso telkkari, okei. Joo. Ne juttelee täällä keskenään ja kokeillaan saada karismaa eteenpäin. Tosin ehkä... Ei meillä ole sitä peiliä. Missä peili? Onko joku varastanut meidän peilin? Siellä juoksi. En tiedä kuka oli. Hei, nyt se karisma taito tuli. Loistavaa. Okei. Kenellä se tuli? Ei ainakaan Lakille. Ei kun tulipas. Okei, no niin hyvä. Mitäkin näitä on ilkikorisia keskenään täällä? Vain ideoita. Hän on siis tosiaan Lakin täti. Ja sitten toisinpäin hänen sisko on sitten taas Aivin täti.
Purple Hill Charmishi Pando. Brihevilpa. Tää oli se sukulaissuhde yllätys, minkä mä lupasin. Benu Jirbao. Brihevilpa. Aivi tuli juttelemaan meidän kanssa. Tigawum Florib. West Brainham. Kukas nyt soittelee siellä? Libs Saquinelio. Suosia. No hurraa. Jaha. No. Tule sitten kylään. Muchi Pichi. Tuleeko se kertomaan kuumimpia juoruja siitä hänen treffeistäsi? Mikä tuolla on? Jonkun puhelin on siellä. Mitä? Anteeksi, kenen puhelin tänne on jäänyt leijumaan? Joku kattoo sitä, mutta mä en tiedä kuka se on. Onko se haamu? Se lähti pois, okei. Okay. No miksi se surullinen on? Eikö ne mukaan ollutkaan hyvät treffit? No anteeksi äiti, mä lähden ulos ovesta. Okei. Okay. Pitäisikö meidän ostaa peili tänne? Niin toi vois harjoitella puheen pitämistä, niin saadaan karismataitoa sille. Joo, tosiaan mä yhdistin tähän nyt on kaupunkielämää ja kohtikuuluisuutta lisäosat. Eli Isabel on kaupunkielämää lisäri ja Laki on sitten tai Isabelle. Ja sitten Laki on toi kohtikuuluisuutta lisärin omaava sim. Pistetään tommonen tohon. Tuommoista laittanut siihen, en mä muista yhtä. Ei se olisi tästä ottanut. No niin, nyt meillä on peili. Jaha. Meillä ei ole nyt sänkyä näille kaikille, mutta no, ei kai sit haittaa mitään. Tää on vähän niinku ruuhkaa aika. Aivi on saanut itselleen ihan hirveästi uutta puhtia elämään, niin sanotusti. Myös nukkuu kunnolla. Mitä tää lukee? Kuka soittaa? Hei, kattokaa, meidän äiti soittaa. Kiitos äiti. Siinä oli Elena. Mä voin näyttää, että täältä näkyy. Tosiaan tossa on Elena. Hän on kirjailija ja tossa näkyy noi piirteet. Luova musiikin ystävä ja materialisti. Täällä on Lakin isä John ja se on opettaja uralla tai opetusuralla ja sitten romantikko, uskollinen ja snobi on hänen nämä piirteet. Aivi meni nukkumaan. Mä uskon, että saadaan jotain aikaiseksi tässä nyt sitten ainakin kun nämä kaksi tuli tähän Aivin elämään, niin saadaan vähän tekemistä tähän tylsyyteen. Näyttelijäura on tosiaan semmonen ura, minne pääsee mukaan itsekin, että voitais käydä siellä pari kertaa katselemassa, millainen se on se. Tai miten meillä sujuu se ura. Lähteekö se nousukiitoon vai ei? Mä voisin tosta Lakin nimestä kertoa sen verran, että toi Laki tulee siis Britney Spearsin laulusta nimeltä Laki. Ja toi Shine, no sehän on tavallaan, että hän loistaa, niin siitä tulee tää onnellisuus loistaa, niinhän se vissiin englanniksi menee. Tai onnellinen loisto, kumpi sen on. Onnekas loisto, mitä se Laki nyt on. Tämmönen toi nimi idea hänelle siitä laulusta.
Isabelle, no se taas on sitten vaan Aivin kanssa matchäävää, eli koska hän alkaa Iillä, niin hän haluaa tietysti tyttärensä nimeksi myös Iillä alkavan nimen, niin siksi tuli Aivi ja Isabel. Tai Isabelle. Jollen väärin muista, niin Animal Crossingissa, mikä on Switchin peli, niin siellä taitaa olla myös Isabelle-niminen hahmo. Joo, sitten sielläkin tulee tää Aivin äidin nimi, Isabelle. Kohta ollaan Karisma 2. Tämä näyttelijäura on oivallinen tapa myös harjoittaa näitä taitoja korkeammiksi, jollei jaksa muuten sitä pelaten tehdä. No on kiva, kun nämä puhuu keskenään täällä näin ja Aivi yrittää nukkua eikä hän haittaa yhtään. Se on niin hyvä. Nyt saatiin toikin tehtyä. Travis on toi naapuri, se asuu täällä paikassa, missä Liberty ja Summer Holiday asuu. Meillä olisi varaa, vai olisiko meillä varaa? En mä muista, mutta meillä varaa siihen puutuja penkkiin, mutta kätevyyttä ainakin tarvii jossain kohtaa. Lisätä. Jaha, nyt syödään ruokaa. Onko meillä täällä mitään ruokaa tehtävänä? Mä voisin jossain vaiheessa sitten, kun tulee rahaa, niin vois osan rahoista käyttää siihen, että nyt se heräs, okei. Osan rahoista voisi käyttää siihen, että saadaan tätä taloa eteenpäin rakennettua ja vähän ehkä suurennettua. Saataisiin oma makuuhuone ja nämä kaikki tänne erikseen sitten, niin ei olisi kaikki samassa. Aivi heräsi vasta nyt niin kuin tuohon telkkarin ääneen. Simien puhuminen ei haittaa mitään, mutta kun telkkarin pistää päälle, niin saman tien herätään. Interesting. Tää menneisyyden tuuli ja hommelin mä sain tehtyä eilen. Mä pelasin 100 vauvan haastetta, kun mulla on semmonen haaste tuolla meneillään itekseni ja siinä sitten sen pelin aikana sain ton tehtyä ton menneisyyden tuulia palkintohaasteen. Ja mä huomasin nyt, että mulla ei ole täällä valoja täällä kämpässä ollenkaan hupsista. Okei, Laki tuli tiskaa astioita eikä haittaa näköjään yhtään, vaikka Aivi on täällä pesulla. Ilmeisesti toi seinä tuossa auttaa pikkasen siihen. Eli aika hyvin rakensin tän kylppärin. Aivi vois mennä vaikka kalastamaan vähän sen, jos saataisiin jotain juttuja tuolta. Mä haluan tänne valoja. Tää on tylsää, kun täällä on pimeätä. Ei näe kunnolla mitään, paitsi päivällä. Katsotaan, millaiset valot laitetaan. Varmaan ne taas ihan normaali valot, mitä mä aina käytän mun pelissä. Ja varmaan moni muukin, eli nämä on aika perusvalot, mutta mun
Sitä on ihan sopiva kasen huoneeseen. Ei tarvii olla erikseen mitään ihmeellistä valohärpäkettä. Tämmönen perusvalo. Noin. Nyt on parempi. Aivi, mitä sä touhuut? Seinän läpi. Juostaan. Sun piti mennä kalastamaan. Oman äitis kanssa höpötät siellä. On se kiva, että sä juttelet äidin kanssa, mutta olisi kiva, että sä menet tonne vähän hakee rahaa. Noin. Kiitos. Ja noin. No niin. Näillä ei ole oikein mitään muuta tekemistä kuin katsoa telkkaria tai lukea kirjaa. Voi voi. Olen pahoillani, Simit. Ei mulla oo nyt oikein kauheasti varaa Aivin kanssa tehdä mitään tolle kodille. Tosiaan Aivin äiti on poliitikko, serkku on näyttelijä. Tai näyttelijäksi ryhtynyt, ei se nyt ihan vielä näyttelijä ole. Vasta ensimmäistä päivää mennään kohta töihin. Toivon mukaan viikonloppuna. Ja sitten Lakin äiti ja isä, eli Aivin setä ja täti on sitten menestyskirjailija ja opetusuralla töissä. Ja aika mukavia työuria. Jossain vaiheessa voitaisiin Aivillekin, kun rahaa riittää, niin hommata työ. Jos teillä on ehdotuksia, niin kommentteihin voi laittaa, että mitä työtä voisi Aivi tehdä. Nyt on ilmoitustaulukin täynnä, pitää tyhjentää se. Humps. Noin. Niin, ja meidän piti meidän intendenttitavoitekin tehdä. Oh god. Taas tämä. Mä tein toi jo, en mä enää halua sitä tehdä, mä haluan pois. Mene pois. Noin. Mä oon ton tehnyt jo, en mä enää sitä halua. Miltä sulla Aivi on nyt tuossa? 4 jo. Oho. Tässä näkyy ne Aivin taidot. Miltä tasolla mikäkin taito on. Kalastus on 4 jo. No nyt tuli arkku. Mitä sieltä saatiin? Päivitysosa, okei. Anteeksi, köhisen täällä vähäsen. Mitä tapahtuu? Okei, no niin. Täällä ei ole mitään kerättävää nyt on tullut. Taas toi arkkuja. Onpa siellä paljon noita. Meillä on jo 2 tarot-korttia. Sammakoitakin senkin edestä enemmän. Mä voisin taas myydä täältä parit jutut pois, mitä ei tarvita. Saadaan rahaa taas. Noin. Monivalinnan avulla pystyy valitsemaan monta näitä tavaraluettelosta näitä tavaroita, mitä haluaa pois.
Nyt ei tullut mitään. Nyt on perjantai, no niin. Viikonloppu. Oikeassakin elämässä on huomenna perjantai. Yesla, yesla, yesla. Sieltä tuli pieni kultakala. Mitäs nää touhutaan? Kattoo telkkari, okei. Mä voisin ostaa nyt väliaikaisesti teltan, niin toi voi mennä sit sinne nukkumaan tuohon pihalle. Meillä on kumminkin iso tontti, niin saadaan mahdutettua vaikka mitä tänne. Ulkoilma. Tässä on meidän tää tontin koko, mikä näköinen meillä on tää tontti. Eli aika isohko. Mikäs teiltä mä otan? Jos mä otan onks tää kuimonella? En tiedä, voiko tos nukkua 2 tai 1. Ei harmaitakaan haju. No jos mä otan ton. Tommonen isompi. Noin. Mitä se siellä hehkuu? Mitä sä hehkut täällä? Puhutaanko täällä näitä? Joo. Hei, täällä on tämmönen tonttihaasteessa vorojen kantapaikka tullut. Eli tää on uusi Simsin päivityksessä tullut tää tonttipiirre tai haaste. Sitten on tullut myös, mä en tiedä onko se täällä, on tämä murtohälytin hommeli, voitais heti laittaa tohon noin. No yksi sama syssy ostaa tonkin, niin saadaan sitten koti viileeksi. Nyt meillä on vaan 4 Simoleonia, niin voi ei. No, ei auta. Okei. Isabel on väsynyt. Voit mennä nukkuu. Lakikin on väsynyt. Voiko se mennä nukkuu kans tonne? Oota hetki, kun se menee sinne. Voiko se nyt mennä nukkumaan? Voi, no niin, hyvä. Noin. Loistavaa. Aiviseni, tuo säkin nukkumaan. Pistetään jengi nukkumaan. Noin. Nukkukaa te siellä teltassa, niin Aivi menee tonne kämppään nukkuu. Mä ootan sitä, että tuleeko ihan ilman tonttihaastetta murtovaras tänne vai ei. Mä olisin kyllä yllättynyt, jos tulee. Se olisi kyllä kivaa. Täällä ei kyllä kauheasti mitään arvokasta varastettavaa ole, ettei varmaan... Tää en tiedä. Riippuu ehkä varkaasta. Nyt on kumminkin toi hälytyshomma tuolla noin, niin varkaat saa kyytiä. Kevät on 6/28, joo. Ei niitä nyt aika näkynyt tulevan tähän.
Tullut taas meille kasveja myytäväksi. Mitä nyt tapahtuu? Aha, sieltä tuli pölyjäkin. Pitäis varmaan se roboimuri hankkia, mutta kun sekin maksaa niin paljon, ei oikein varaa. No niin. Aivi heräs. Loistavaa. Sieltä tuli laki. Hienoa. Onks lakilla miten kaikki nälkä? Laki voisi tehdä varmaan jotain aamupalaa vain. Tehdään se hedelmäsalattia. No niin, sieltä tuli myös toi. Tämä Isabelle. Loistavaa. Jos näitä pölypalloja syöttää tarpeeksi usein ja saa niistä kavereita, niin ne voi kans tuoda aika paljon rahaa. Muun muassa mä oon saanut noita viidakkolisäosan aarteita. Sieltä voi tulla jopa 10 000 simoleonin arvoinen aarre. Joo. Laki lähtee muuten tänään käymään tuolla koeesiintymisessä 2 tunnin päästä. Niin. Tai 12 aikoihin. Niin. Oi, kattoo kun sieltä tulee. Se on Lakin äiti. Tunnetaanko me sitä? Tunnetaanhan me. Aivi, kutsut tää sisään. Sieltä tuli Isabellen sisko Elena. Mä voisin pelin pysäyttää sen verran, että katsotaan minkä näköinen hän on. Eli hän on tässä. Hänellä on kohti kuuluisuutta lisärintää asu päällä ja korvikset ja kengät. Hiukset on peruspelistä ja aika lailla samannäköinen kuin Isabelle, mutta ehkä aavistuksen vähän, ei nyt voi sanoa rikkaamman näköinen, mutta huoliteltu, olisiko hyvä sana? Kyllä mun mielestä nämä molemmat siskokset ihan hienoja on. Omia tyylejään kummankin päällä kuitenkin on. Joo. Mennään kutsua mihin se on menossa? Eikö se tullutkaan tänne? Lähti menee. Tää? Elena, eikö tuukaan? No ei näköjään, okei, heippa. Ei sitten. Aina se oli kutsumassa sitä sisään ja... Tuleeko se? Ei kun lähti menee, okei no. Heippa. Hän lähti sit vaan. Mennään kattoo, onko tullut noita... Näitä. Laki lähtee pian sinne koekuvauksiin. Katsotaan miten siellä sitten menee. Onko suoritettu vai ei. Täältä voisi löytyä kristalli varmaan, kun taas toi mytikkä tossa. Ainakin ylöspäin osia löytyy. Mä en noita sammakoita jaksa enää kerätä, kun mulla on niitä niin paljon.
Anteeksi. Onks tuo mitään? Sammakko. No se nyt kumminkin keräs sammakon. No. Kerätään nyt sit nää sammakot täältä, niin saadaan ainakin rahaa myytyä. Sais jossain vaiheessa ton tavoitteen tehtyä, niin voisin näyttää sitten, miten paljon rahaa niistä saa enemmän kuin normaalisti. No niin. Joo, nyt Laki on lähtenyt sinne koekuvauksiin. Ja mun mielestä siellä yläkulmaan sit tulee tänne ilmoitus sitten, että onko se suoritettu vai ei. Siivotaan me täältä toi. Mä voisin tonkin laittaa tonne ja milloin täällä on toi työ? Ai siellä alkaa huomenna, okei, no ei sitten mitään. Poliitikkoura on kaupunkielämään lisäosasta tullut. Ja muistaakseni tää asuu, olisiko se ollut unelmakotilisäristä? En ole varma. Jos joku tietää mistä tää asu on, niin kertokaa ihmeessä. Tää on Isabellen kylmän ilman asu. Ja Aivi juoksee täällä arkivaatteilla. Kukas kuuluisa siellä kävelee? Hehkuu vaan näkyy. Ei kun näkyy siis. Puhelin kädessä painaa mennä siellä. Nyt on joku pyörällä. Oi Meija on raskaana, okei. Täällä tullaan. Pistetään toi lämpimäksi, niin on vähän lämpimämpi olla vissiin täällä. Mitäs me saatiin täältä? No taas. Ainakin fossiili. Se meillä oli. Joo, mä voisin myydä taas pois täältä tavaraani. Noin. Onks meillä nyt kuinka monta niitä kristalleja jo? 3. Okei, eli 2 puuttuu vielä. Selvä se sitten. Sieltä tulee Aivi. Okei. Mikäs toi oli? Ehkä noilla osa rahasta vois myös ostaa Aiville sen tietokoneen tohon, niin vois kirjoittaa vaikka kirjoja. Tai jotain, en tiedä. Katsotaan nyt. Mä huomasin, että tuolla on roskia. Roska-astia tyhjentää tonne. Pitikö meidän mennä jonnekin? Ai niin joo. Voitais käydä siellä Elenan ja Johnin kotona. Niin mä voisin näyttää sit sen, missä ne asuu. Jee, koe-esiintyminen läpäisty. Hyvä Laki. Okei, Laki tulee suoraan juttelemaan. Kehitän
näyttelemistaitoa ja karismaa. Okei. Ring. Yored Jasapa Tää on aika helppo. Lauantaina kello 7. Okei, meillä on näköjään sitten yökeikka näyttelijänä. Flazzle Pelka. Abayumi. Yes. Ne on aika samanvärisiä hiuksia näillä serkuksilla. Tosin Aivilla toi juurikasvu ehkä hieman tummempi kuin Glabe Narza. Lakilla, mutta muuten aika samannäköinen hiustyyli. Torky. Molemmat on siis modeja, eli nämä Vadish. Lakin hiukset on myös modi. Ei ole pelin oma. Illinois. Smurfs. Shumba Smurfs. Amol. Funa. Ebony. Flurba. Viva Days. Tuolla Isabellella tai Isabelillä, pelillä, kumpi hän sit onkaan, miten se sanotaankaan, niin Aivin äidillä on siis kohti kuuluisuutta lisärin toi yksi hius. Tai hiukset. Zopi. Simone Cero. Mihin se nyt on menossa? Telttaan, okei. Lakiseni, oh my god. Tässä touhu kävelee kuin ikäkin. Okei. Tässä on Lakin toi arkiasu. Oho, mitäs nyt? Noin. Eli tää on kohti kuuluisuuden lisärin tää yläosa ja kengät. Housut on modi. Muuten ihan normaali. Tykkään tosi paljon tosta tyylistä. Kas siellä nyt soittelee? Elena, okei. Okay. Aha. Hän ei ole sit tyytyväinen tähän kirjailijauraan. Okei, okay, no kuuntele sydäntäs. Grabulhina. Yebu Panka. Kiva. Mä kovalla työllä hommasin hänelle ton kirjailijauran ja hän ei näköjään sitä huolinutkaan. No, ei ne aina voi sitä huolia. Gosh of Wibs. Gorba. Eilin avulla saa myös näyttelemistaitoa. Tai sitten mikrofonin avulla. Jos me saatais toi karisma nyt johonkin suuntaan, niin voitais mennä tonne Lakin vanhempien luo käymään sitten, millainen huusholli heillä on. Samalla mä voisin esitellä myös sitten ne paremmin teille. Moochie Peachy, Larkin, Shady, yes. Hubble Nurksdery, a farm, Yebu, Honka, Bazik, Drobois Nursey, Ebony, Honky Deflee Nush, Shuna Glabe, Weezak, Ibaro. Äsken meillä oli 4 simoleonia, nyt meillä on jo 500 simoleonia, vähän yli. Melkein 600. Aika jännä kyllä. Suolapesun mainos, juu. Sinne ollaan menossa. Vähäpätöinen avustaja. Ollaan me nyt taas ihan ykkösessä vai? Joo, on. Hyvä. Mun peli on välillä semmonen, että kun mä otan jonkun uran, niin se yhtäkkiä hyppää sen ykkösvaiheen pois ja tuleekin suoraan 2. tai 3. uralta. Vähän ihmetyttää välillä sekin, että mikähän tää homman nimi on. Mihinkään suuntaan sitä touhuu.
Ah, snurb. Fricadefuna. Banagia. No niin, nyt on valmista. Loistavaa. Wixboard. Ja toi yksi meni tonne suihkuun. No, Oh, Vint. Jonga Drogi. lähdetään käymään sit tuolla Lakin vanhempien luona, niin näette sitten senkin, että minkä näköinen se on se heidän koti ja minkä näköisiä nää on nää Lakin vanhemmat. Mä otan Aivin ja Isabellen mukaan myös. Taas mun tää jäi jumittamaan tähän. Minkä takia Aivi nolostunut on? Aha, kato, komediataitoakin saatiin. Ei se nyt sentään jumittamaan jää. No niin, sit mennään. Sit mennään. No niin. Eli me mennään tänne Nevgrestiin. Ja ne asuu täällä. Tadaa. Eli tämän näköinen talo. Tai no, talo. Koti. Noin. Sit mennään. Joo. Mä sen verran käytin rahakoodia ton Elenan ja Johnin kohdalla, että saadaan että saatiin niille toi talo. Pääsevät muuttaa siihen, niin ei tarvinnut sitten niiden elämää katsoa eteenpäin. Eli niillä on nyt sitten, oli aluksi 1 miljoona simoleonia, mutta nyt niillä on vissiin 700 000. Ne muutti sitten siihen taloon asumaan, niin niillä on sen takia enemmän rahaa kuin tällä kolmikolla. Aivi ja Isabelle ja Laki. Toi talo, mihin me nyt ollaan matkalla, niin löytyy galleriasta. Mä voin näyttää sen tuolta galleriasta, että millä nimellä se on siellä. Se ei oo siis mun tekemä, se on jonkun muun tekemä, mutta mä oon vaan ladannut se itselleni. Se on niin hienon näköinen talo. Semmonen moderni ja luksustalo. Tilaa on vaikka muille jakaa.
näin, täältä me tullaan. Mä nyt sen verran pistän pauselle ja näytän ton talon. Eli tän näköinen talo on Elenan ja Johnin talo. Aika hienon näköinen mun mielestä. Voitais vähän katsoa tarkemmin. Eli aika iso tontti ja iso talo. Hienon näköinen mun mielestä. Ihan sopiva heidän tarkoituksiin. No niin. Niin joo. Tää koputtaa tuonne ensin. Ja nyt on kiusallinen kohtaaminen vai niin?